paikallasi turvavyö kiinnitettynä, kunnes kapteeni sammuttaa turvavyön merkkivalon ja matkatavarahyllyjen luukut on hyvä avata varoen, ettei tavaroita pääse putoamaan. Lentotilankin voi nyt ottaa pois täältä mobiililaitteesta. Finnairin ja Vanweb Alliancen puolesta toivon, että viihdyt kanssamme tänään. Kiitos ja tervetuloa pian uudelleen. Oikein mukavaa viikonlopun jatkoa. Welcome to Helsinki. Please remain seated, keep your seatbelt fastened until the captain switches the signs off. And when opening an overhead locker, please be careful so that items don't fall out. You will now switch off the flight mode on your handheld devices. On behalf